pikku kettu, tytöt varttuu vuoteillaan. Varohan vaan, pankkeihin paras hakkereista pääsi viimeinkin livahtamaan. Sinut herätän ja avaan ikkunan odottamaan. Yö tulee, pimeys hirmu myrskyn lailla vaeltaa ylitse maan. Mä oon kuullut, että te olette soittanut Tietovallan itsenäisyyspäivän juhlilla 96. Joo. Mä muistan sen, kyllä mä muistan sen. Se oli Tietovallan itsenäisyyspäivän juhlat Tampereella. Sitä edelsi keikka Jyväskylässä. Kävelläänpä samalla. Joo, mennään sanaa sinne. Me oltiin ensiksi keikalla. Se keikka alkoi joskus puolen yön aikaa Jyväskylässä ja vedettiin täys keikka, jonka jälkeen me hypättiin sitten koko bändi autoihin ja herran jumala mitä täällä on, ja hypättiin autoihin ja ajettiin Tampereelle ja siellä alkoi sitten toinen keikka, joka alkoi sitten, olisiko se ollut joskus 16:30 tai 16:30 jopa, ja siinä oli pitkä yö ollut ja pitkä meininki ja sitten ruvetaan vasta soittaa niin täys 2,5 tunnin keikka. Ja siinä vaiheessa oltiin jo sen verran keikkameiningissä mukana. Mäkin muistan, että mä aloitin sen keikan, mä kattelin sitä yleisöä ympärillä ja sanoin, että mitäs nuoret porvarit. Siitä oli hyvä lähteä keikkaa vetämään. Ja
Mutta sitten Ollille tuli pienet tepposet sitten siinä. Kaikkihan me väsyksissä oltiin, mutta Ollille kävi sitten niin, että kun me soitettiin viimeinen biisi siinä setissä ja kiiteltiin ja näin ja kumareltiin ja poistuttiin hei, niin ilmaan jäi semmoinen yksi kosketinsoittimen suora ääni. Joku, mä en muista mikä ääni se oli. Ja kun me vilkastaan siitä lavareunalta, kun me ollaan poistuttu lavalta, niin Olli, se ääni, mikä tuli, niin tuli Ollin syntikasta ja hänen nenästään. Nimittäin hän nukkui siinä kosketinsoittimien päällä ja mihinkähän G-nuottiin se koskettimeen se nenä otti. Ja, mutta hän jäi sitten siihen nukkumaan ja sitten me tuumattiin hetken aikaa, että mitä me tehdään. Ja sitten me tuumattiin, että kello on vaikka kuinka paljon, 6 aamulla ja 2 keikkaa vedetty. Antaa pojan nukkua. Niinpä me mentiin takahuoneeseen ja tultiin Enkorelle takaisin. Ja sen verran kuitenkin, kun se yksi ääni meitä häiritsi, niin me pantiin ne syntikat kiinni, ettei tule sivuääntä sieltä. Ja vedettiin pari biisiä vielä ja lopetettiin se keikka. Siinä oli, se oli sillä tavalla hieno, että kun Tietovalta oli tämmöinen ohjelmisto ATK-firma, niin vuonna 1996 niin se keikka lähetettiin nettiin, joka oli siihen aikaan, kun netti oli vasta tullut ihmisten käyttöön, niin se oli edistyksellistä. Ja siihen aikaan se muuten tarkoitti sitä, että se ei ollut tämmöinen niin kuin striimi niin kuin näin, vaan se tarkoitti sitä, että niilläkin oli ihan huippulaitteet, niin olikohan se niin, että joka 30 sekunti niin meni yksi kuva. Okay. Ääni kuului, mutta se kuva tuli aina joka puolen minuutin päästä, niin kuin yksi tillikuva. Että se oli sitä. Ja Olli pääsi sitten myöhemmin toivuttuaan järkytyksestä, niin pääsi sanomaan, että hän on varmaan ensimmäinen suomalainen muusikko, joka on simahtanut kesken keikan nettiin. Hän muistaa isänsä kiviset pellot, ne huokuivat kuivuutta. Siinä kesänä kauan sitten, kun ei satanut ollenkaan. Hän muistaa isänsä kumaran hahmon peltojen reunalla. Itsekseen huokaavan hiljaa täytyy vain odottaa. Ja juuri kun kaikki alkoi kuolla pois kokonaan, toi tuli jostain miljoona sateen ja elämän tullessaan. Siinä kesänä kauan sitten, kun ei satanut ollenkaan, hän tapas kirjastoautolla miehen ja tien ristillä uudestaan. Ja mies lahjoitti hänelle kirjan, Angelika ja yön ruhtinas, ja pyysi vaimoksensa ja lähtemään mukanaan. Voi hän oli niin kaunis ja yksin, itki nuoruutta. Mutta kun tuli toi miljoona sateen, hän pakkasi vaatteensa. Kaikki tapahtui kauan sitten, nyt elän kaupungissa. Ostoskärryjen vainioilla hän kulkee lähiömarketissa. Ja mies tulee iltaisin kotiin, pullo viinaa salkussa. Ja sammunen silmin ja sydämen sohvalle nukahtaa.
oi hän toivo salaa miljoona rakkautta, tai miljoona kuulemaa, tai miljoona, miljoona, mitä vaan, kunhan ei tätä kuivuutta. Oi miljoona sade, oi miljoona sade, oi miljoona sade, oi miljoona sade. Tänä aamuna keittiössä istuu hän yksikseen, nyt hän avaa kaasuhellan ja menee pesuhuoneeseen. Nyt hän risuu kaikki vaatteensa, kun olisi menossa sateeseen. Ja pesuhuoneen peiliin hän kirjoittaa uudelleen ja uudelleen. Mä en jaksa enää odottaa, voi isä, mitä mä teen. Mä en jaksa enää odottaa, voi isä, mitä mä teen. Mä en jaksa enää odottaa, voi isä, mitä mä teen. Hän menee pesuhuoneesta keittiöön ja keittiöstä taivaaseen. Vai miljoona sade, vai miljoona sade, vai miljoona sade, vai miljoona sade. Onneksi tätä lihaa on sen verran paljon, että riittää isommallekin joukolle. Ei tää nyt ihan joka päivästä taida olla, että te grillaatte teidän keikkamatkalla tälleen. Kyllä, me siis itse asiassa ainahan me grillaamme. Aina pysäytään johonkin niinku, meillä on grillit mukana. Joo, kyllä, kyllä. Ennen oli sukellusvarusteet ja nykyään on grillit. Niin, onko sukellusvarusteet jäänyt jo pois kyydistä? No, itse asiassa nyt ei ole vähän aikaa ollut, mutta ehkä ne tulee jonain päivänä. Että sehän on vaan ajan kysymys. Näin. Sehän on aika jännä se teidän vanha juttu, kun jäniksen ruho matkusti siellä bussin perällä, keikkabussissa. Totta. Joo. Siis oota, mä katson kelloa. Mun piti katsoa jo äsken, että milloin mä laitoin noin, niin mä tiedän. Joo, se on aika jännä juttu. Tuolla, muistaako Jarmo, mikä se paikkakunta oli? Mä en nyt kyllä muista sitä. Mut se Pohjanmaalla oltiin Pohjanmaalla, joo, mutta tota... Keikalla oltiin ja keikan jälkeen. Joo. Oltiin niinku vähän sillä... Pienet jatkot oli hotellihuoneessa ja tota sitten minä ja Hessu mentiin röökille. Silloin poltettiin vielä. Meistä molemmat poltti, niin mentiin tota röökille siihen kuistille. Ja sitten sieltä tulee niinku kaverit autolla siihen pysäyttää meidän kohdalle. Ja sitten ne tulee autosta ulos ja niillä on niinku jänis, pupu on siinä toisen norjalaisvillapaidan päällä. Ja ne silleen niinku suruissaan, että tämmöisen päälle ajettiin, että mitä tälle voisi tehdä. Ei me sinne vissiin muuta keksitty, että no, eihän sitä voi muuta kuin laittaa ruskiin, että sinne vaan. Ja kaverit vähän murhemielellä laittoi sen ja sitten me mentiin sisälle, mutta siellä sitten jollakin syntyi ajatus, että no perhana, eikö sitä voisi hyötykäyttää sitä jänistä. Ja niinhän se kaivettiin sieltä roskiksesta ja Jarmon tylsällä Marttiinilla. Joo, mulla silloin oli, se ei ollut kitaroina ollut Marttiina ja silloin oli aina puukkoina. Joo, mulla oli repussa aina, niin jostain syystä oli Marttiini, niin leuku oli mukana ja sitä tarvittiin tässäkin operaatiossa sitten. Mä en muuten osallistunut siihen kyllä. Minä ja Hessu nylettiin sitten se ja sitten se laitettiin riippumaan pussin perälle. Ja, tai yön se taisi riippua siinä loppuyön siinä kuistilla ja joo, sitten laitettiin pussin perälle. Ja Hessu saa kertoa sitten päästä ja nahasta, jos se haluaa. Mutta se matkusti sitten bussin kyyvissä teidän seuraavalle keikkapaikalle. Joo, ja... yli Vieskaan, ravintola vanhaan Vieskaan tuli meidän mukana ja sitten annettiin siellä kokille, että meillä olisi tämmöinen mukana, että saisiko tästä jotain ruokaa. Ja kokki teki sitten meille sitten, niin kuin, varmaan se oli jänistä punaviinissä. Joo. Perinteistä ranskalaista. Mm.
Nän unta uutta hunnan rekaleita lentää. Kulunta kuusen oksille ja ohra vainioon. Nä kuka ruusupuskan stumppaat kirkon seinään. Ja pako auto kurvaa metsän kainaloon. Sä naurat takapenkillä ja yltäs revit. Sukerma kakku puhun korsetin ja pitsit muut. Nä unta, että mulle rakkauttasi vannot. Ja jokin rannassa mun köyhään syliin tuu. Karkumorsian, karkumorsian. Kaikki tämän kylän pojan toivo sun olevan. Karkumorsian, karkumorsian. Kaikki tämän kylän pojan. Karkumorsian, karkumorsian. Kaikki tämän kylän pojan toivo sun olevan. Karkumorsian. En ole ainoa, sen tiedän ja sen vannon. Oli ja moni kylän poika tänään suruissaan. Me mennään ongelle, kun kirkon kellot soittaa. Ja appelsiinikiljupönttö korkataan. Karkumorsian, karkumorsian. Kaikki tämän kylän pojan toivo sun olevan. Karkumorsian, karkumorsian. Kaikki tämän kylän pojan. Karkumorsian, karkumorsian. Kaikki tämän kylän pojan toivo sun olevan. Karkumorsian. Meidän uuden vitsa saa tykkäs take away. Take away, take away. Me ei tarvita sua antaa kenellekään. Ei, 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 ei. Voisitko sä vielä mietti pikkasen? Mieti pikkasen, mieti pikkasen. Sun tahdosana polttaa siivet sydänteen. Sydänteen, sydänteen. Karkumorsian, kaikki tämän kylän pojan toivo sun olevan. Karkumorsian, karkumorsian, kaikki tämän kylän pojan. Karkumorsian, karkumorsian, kaikki tämän kylän pojan toivo sun olevan. Karkumorsian. Sähän oot, Matti, ihan niinku TV-stäkin tuttu kokki. Kyllä. Kyllä, näin on. Olen käynyt voittamassa 4 tähden illallisen. Siis se oli tää tämmönen ohjelma, jossa 4 jyväskyläläistä kokkasi toisilleen. Joo. Tavallaan semmoinen leikkimielinen kilpailu, että jokainen suunnitteli menu ja sitten niinku mentiin joko kotiin tai sitten johonkin henkilön valitsemaan paikkaan. Ja siellä joko itse teki tai sitten apuvoimien kanssa teki niinku safkaa ja sitten niin kuin tavallaan siitä muut jakopisteitä ja silleen. Ja ilmeisesti joku porukka miljoonassa teistä on ollut tuolla satama yössä Jyväskylässä kanssa kokkailemassa jossain jonain vuonna. Joo. Aikoinaan oli tämmönen... Mä pyörähän tunne sun. Joo. Oli Jyväskylässä toimi tämmönen pitkänlinen kulttuuripaikka tietyllä lailla, tai siis se oli kauan toiminut tämmönen ravintola kuin Mörssäri tuolla Vojamaan kadulla ja Olli pääsee taas muisteloihin, niin Olli ja Arska oli siellä Mörssärin osastolla tekemässä. Oli muistaakseni Tomkaaka, tämmönen taikalakalakeitto, kun kanakeitto ja sitten vihreitä karria. Heillä oli ihan siellä niin kokivarusteet ja hattu päässä ja muuta ja sitä myytiin niitä annoksia sitten siellä. Ja itse kävin ihan yleisön edustajana siellä sitten tutustumassa. Hyviä annoksia tekevät Olli.
Mutta täytyy ihan pikkusen palata vielä siihen neljän tähän illalliseen, kun mua on niin kuin kaikki nämä vuodet sen jälkeen harmittanut se, että kun siinä oli se ammattikokki, joka vähän niin kuin arvosteli meidän tekemisiä, ja sitten se sanoi mun tekemisiä, että se ei mihinkään muuhun niin kuin puuttunut negatiivisesti, vaan sanoi, että kun mä poistin lampaasta rasvan, mulla oli siis pata karitsa ja mä otin sitä rasvan pois, niin se moitti minua siitä, että mä poistin sen rasvan, kun se mukaan sen maku on siinä. Niin nyt haluan sanoa, että hän oli väärässä. Näin se minä olen oikeassa. Poistakaa sitten karitsasta se rasva, jos ette halua, että se maistuu villasukalle. Ja käyttäkää kotimaista karitsaa, koska silloin ei tule sitä, mitä monella on se ikävä kokemus lampaasta ja karitsasta, että maistuu niin kuin vanhalle villasukalle. Niin. Wow! Niin, että Olkinainen oli teidän eka musiikkivideo, 89. Joo, tässä joku kysyi siitä, että onko biisin teko muuttunut, niin kyllä siis voisi sanoa, että videon teko on muuttunut nimittäin. Ihan totaalisti. Joo, siis Olkinainen video, josta me muuten saatiin, sehän oli vuoden video silloin, tai eikö me saatu joku Emma siitä? Joo, lainausmerkeissä Emma. Sinä vuonna oli se kevyen musiikin gaala, jossa se oli vuoden musiikkivideo. Joo. Niin se kuvattiin siis tommosella niin kuin elokuva poppoolla. Elikkä miten se nyt sanotaan, siis semmoisella sakilla joka niin kuvaustiimillä. Elikkä jos mä valehtelen, niin en valehtele, jos mä sanon, että siellä oli varmaan 15 ihmistä duunissa. Ja kameroita niin perhaan asti ja kaikki. Siis se oli siis jos eihän nykypäivänä enää voisi tehdä sillä tavalla. Siis niin kuin se juoksupojan palkka jo maksaisi enemmän kuin nykyaikainen videobudjetti. Että sitä tehtiin niin kuin elokuvaa. Ja sen mä muistan, että se oli ihan mahtava kuva. Me oltiin Senaatin torilla, niin oli,
oli tilattu semmoinen nosturi sinne ja meidät nostettiin sinne tuomiokirkon kupolin korkeuteen. Ja sitten siellä Senaatintorilla eestiläinen stuntmies, muistaako Jarmon nimeä? Aldo Tamsaar. Aldo Tamsaar, joka oli siis legendaarinen kaveri. Joo, joka siis stuntmiehenä monissa amerikkalaisissa filmeissä ja niin. Joo, siinä vaiheessa oli tehnyt tosi amerikkalaisikin jotain, mutta näitä Neuvostoliiton sotaelokuvia tehnyt paljon ja kertoi niistä sitten, että joo. Todella paljon. Joo, hän poltti itsensä siinä Senaatin torilla. Mä en ole muuten nähnyt sitä videota, siis missähän se on. Tai siis mulla, mä voin lähettää. Oh, jos mulla. Mä oon digitoinnassa. Heitit kuistille kirjeen, katselin ikkunan takaa, kun se lepatti minulle. Heitit kuistille kirjeen. Pelkäsin ja pakenin, oli ilta ja illan myrskyt. Kiertelin ympäri taloa, tiesin hän, että kirjeesi oli kuun valoa. Anna September, sinä vainoat minua. Vaikka olet mennyt, minä rakastan sinua. Kirjoitit näin. Kun elämä on mykkää, poimit kuistilta kirjeen. Kerran löysin kitaran kielet, kevyestä painavaa. Ja kylmästä paloa, ja sen kirjeesi kuistilta, se oli kuun valoa. Anna September, sinä vainoat minua. Vaikka olet mennyt, minä rakastan sinua. Me oltiin Torontossa Ollin kanssa, me oltiin kahdestaan liikkeelle, mentiin syömään. Ja mä tilasin semmoisen hummerin, semmoisen niin kuin puolet tästä pöydästä, semmoinen ihan valtava hummeri. Ja mä syön sitä ja Olli tilas, mikä se nyt oli, Texasin pihvin. Joka olikin siis niinku se oli siis palviliha, jos tiedät sellainen noin paksu pötskö palviliha, niin otetaan siitä semmoinen niinku 12 senttiä paksu siivu ja paistetaan se molemmilta puolilta.
tämmönen kevyt iltaruoka siinä. Ja tota, sen lisäksi tulee tämmöisellä lautasella, niin tulee semmoinen noin 2 tupakkiaskin kokoinen juuston pala. Ja tota, Olli sitten syö sitä. Mä syön sitä valtavaa hummeria niin, että mulla on naama ihan öljyssä ja Olli vetää sitä kauheita Texasin pihviä ja tota, aina välillä maistaa sitä juustoa. Onpa rasvasta juusto. Se on melkein kerinnyt syömään. Se on semmoinen niin kuin näin pitkä ja näin leveä ja näin paksu. Puolet jo siitä syömään. Mä sanoin, että anna mäkin maistaa sitä, kun se oli kauhean rasvat. Sitten mä maistan sitä. Olli, tämä on voita. Tähän kirjoitan kaiken nuoruuspäivät, nuhjat, sängyt ja syksyiset tien. Postimerkit, tytön kostean kielen, ovikellon, joka yskäisi nien. Minä kirjoitan kaiken, jos vain jaksan ja rakkauden ja sen piilot, yömaailman äänet, jotka tähän kantautuu. Ja keulukin 8 jalkaa, kun se seinää pitkin raahautuu. Pääsee kynää pitkin, voit juosta kirjaimin, ajantaa öisiin puistoihin. Kaukana kun sanat loppuu, runo alkaa, laulu vie sut häviäviin muistoihin. Kirjoitan kaiun siihen nuoruuteni rappuun, ovikello ei soi. Sinut haukotellen avaamaan ove, punastuen sitten kuiskaamaan moi. Minä kirjoitan kaiken, jos vain jaksan ja sen unet, kun kysyn, tahtoisitko minut takaisin. Ja keulukin huurteiset koive, kun se olkapäälle istahtaa. Elämässen läpi pääsee. Voit juosta kirjaimin, ajantaa öisiin puistoihin. Kaukana kun sanat loppuu, runo alkaa, laulu vie sut häviäviin muistoihin. Ajatuksena tietysti niin kuin itsellä tuo Italia on lähimpänä, niin italialaisia, mutta sitten on myös amerikkalaisia viinejä. On tota Coppolan Zinfandelia, olikohan jotain muuta amerikkalaista. Joo, Livermore Valleyn Vente Vineyards
Tämä on Merloota, joka ei ole mun lempirypäle, mutta jostain syystä halusin sen ottaa tuohon. Zinfandel on mun lempirypäle ja tietysti italialaiset viinit on, ja tässä on pirkkaviiniä. Pirkkaviini? Pirkka Baroloa. Tämä olisi kyllä pitänyt ottaa jo aikoja sitten. Ohjelma alkoi sisältää tuotesijoittelua. Sori. Saatko jotain provikkaa? Joo, mulla on niitä mitään plussapisteitä tulee. Mitäs muuta? Otetaanko Chianti siihen? Niin kuin, vai kun tuo on Baroloa, niin ei kannata ottaa samantyyppistä. Niin. Otetaan vähän sillä, voi maistella pikkuisen. Ruvetaan kohta syömään tässä. Kuvaus, te voitte jättää sen kameran siihen. Ja siellä oli jotain pizzaa siellä jääkaapissa. Kylmää pizzaa. Kylmää pizzaa siellä. Mikäs siellä? Sant'Alfonso, Chianti Classico. Roccadelle Macchi. En oo kyllä, tässä lukee Tenuta, niin tähän sopii meille. Sä et oo nyt muuten Italiasta lähettänyt joskus semmoisen valokuvan Tenuta pullosta. Oot niin otti. Mut sä et oo nyt Ollin tapaan niin kuin tehnyt semmoista luonnehdintaa joka viinistä semmoiseen mustaan kansioon. Vaan sä ihan kerrot tälleen suullisesti. Mä ihan vaan, Mä en nyt ehtinyt. Niin. Ikävä kyllä, ja tää niinku näette, mulla on tää tämmönen ninja käsine tässä toisessa kädessä, niin tää vähän hankaloittaa nyt tätä. Tarvitsä apuja? Ei tarvi auttaa. Yksi Ollin hienoimmista sävellyksistä, Tulkoon rakkaus. Ollin lista ykkösbiisi muuten, kyllä. Yks hara luoti Osvaldin, tais lentää meidän kammariin. Mä olin kuus ja itkin. Pian tanssi meille Cassius Clay, yks bändi siskon sielun vei. Ne soitti hiuksin pitkin. Kun hipit saapui Helsinkiin, mä poika paidiin satsasin. Kunnes ymmärsin. Tulko rakkaus, tulko rikkaus, jokaiselle tarpeen mukaan. Tulko rakkaus, tulko rikkaus, ilman ei saa jäädä kukaan. Pian kuuhun astui Neil Armstrong, sai lakka nailon puseron ja alkoi hurjan nuoruus. Mä rahat rippi Postoniin, mun isältäni varastin, niin loppui lapsen suoruus. Ja koulussa kun kysyttiin, mä miten onnen ymmärsin, mä silloin vastasin. Tulko rakkaus, tulko rikkaus, jokaiselle tarpeen mukaan. Tulko rakkaus, tulko rikkaus, ilman ei saa jäädä kukaan. Minä olen muuten Etelä-Pohjanmaan piirimestari vapaapainissa. Sarjassa alle 30 kiloa. Haastan kenet tahansa kuvaajan tänä iltana painimatsiin. Tää 60-luvun slogani. Saan vielä tänäänkin, se jäi mun liiveihin. Ja kuona mukaan! Tulko rakkaus, tulko rikkaus, jokaiselle tarpeen mukaan. Tulko rakkaus, tulko rikkaus, ilman ei saa jäädä kukaan. Tulko rakkaus, tulko rikkaus, jokaiselle tarpeen mukaan. Tulko rakkaus, tulko rikkaus, ilman ei saa jäädä.
tulkoon rakkaus, tulkoon rikkaus, ilman ei saa jää.